Onko mussa jotain vikana? Mä vaan ajattelen, että Kristiina ilkeitä sanoja. Ja Sanni ja Tale on kokenut just ihan hirvittävän menetyksen. Ja minä ajattelen vaan omia ongelmiani. Ei sussa ole mitään vikaa. Saahan sullakin tunteita olla. Itekin mä olin ihan kauhean mustasukkainen Eliakselle ja Larille, kun ne oli siellä rannalla kahdestaan. No ei ole helppoa olla laitella. Kyllä taidaan hakea tähän vähän terästystä. Otat sä konjakkia vai viskiä? En kumpaakaan. Mä luulen, että viina on nyt paras lääke tähän mielentilaan. Mä ainakin haen tähän vähän terästystä. Sitä paitsi, mitä mä edes vaivaan päätäni niiden asioilla? Tehkööt mitään lystää? Onnistuspa samaa meikäläisellä Kristiinan suhteen. Mä näen, miten sä rääkkäät itseäsi. Mä en halua kokea samaa. Paskat. Mä en ainakaan ala kantaa kaunaa niille kahdelle. Jospa sä nyt ottaisit edes vähän. Vaikka uudelle alulle, jos ei muuta. Pistä pikkusen. Hei. Sanoin, että pikkusen. Parempi se on. Täysmalja kuin tyhjä. Kaunattomalle elämälle. No, unohtuko murheet edes hetkeksi? Todellakin. Mä rakastan sua. Olen aina rakastanut. Mut väliin mä en vaan tajunnut sitä. Niin mäkin rakastan sua. Nyt jäit kiinni. No. Mitä tää nyt on? Mun puhelin putos. Kiitti. Mitä sä oikein touhuut? Kotimaa oli tässä just lähdössä. Ai terve. No, tuhlasitko kaikki rahat shoppailua? En tuhlannut. Sulla ei taida olla nyt kaikki asiat reilassa. No onhan. Että voitko väistää? Ei näinhän mä. Että jokin sua vaivaa. Kalle, hei. Kerro isällesi. Mä oon vaan kyllästynyt olemaan tämmönen säälittävä.
Et puhu pahaa mun pojasta. Mä oon koko ajan niin epävarma. Siis missä asiassa? No kaikessa. Sä taidat tarvita isäukkos neuvoja. Mä haluun nyt olla vaan yksin. Oot sä ihan varma, Kalle? Kyllähän sä tiedät, että mä oon aina valmis auttamaan ja puhumaan. Tiedän. Ja kiitos siitä. Mutta ei tällä kertaa.